Mä oon Miro Lopper ja mä näyttelen Lauria. Mä olen Mikko Virtanen ja esitän Timoa. Timo on sellainen siis vilpitön, tavallaan lapsenomainen siinä niin kuin omassa suhtautumisessa niihin veljesten juttuihin. Tai se uskoo kaiken, kaikki on sille hyvin totta ja se kokee hyvin vahvasti ne muiden tunteet ja elää siinä mukana. Se on vähän sellainen niin kuin ultimaattinen sidekick-hahmo. Että no Juhani on sen niin kuin sellainen töhäijä. Ja kun Juhani on niin impulsiivinen ja kun toi Timo lähtee mukaan helposti, niin sit siihen muodostuu sellainen kiva kombo. Lauri on pohtiva. Sanan siinä tarkoituksessa, että se niin kuin kattoo oikeasti ympärilleen. Kirjassa on monta kohtaa, että se vaikka kävelee ja pitää jonkun puun kappaleen, joka olisi just sopiva johonkin tiettyyn duuniin. Musta tuntuu, että se ei vaan... Se mielestä ihmisen maailma on järjetön paikka. Että kaikki nämä säännöt, niinku tämmöiset ihmet sosiaaliset rakenteet sun muut, niin se ei niinku allekirjoita niitä yhtään. Että siinä mielessä se on niinku anarkisti. Lauri suhteessa muihin broideihin. No musta se on tosi iso juttu, että se siinä alussa se sanoo siitä metsään lähdöstä, että hän muuttaa itse, vaikka muut ei lähtiskään. Mut se ei kuitenkaan sit missään vaiheessa tee semmoista todellista, niinku, että se yksin jättäisi vaikka noi veljet täysin. Veljekset toimii kuitenkin, vaikka ne on 7 erilaista niin persoonaa, niin kuitenkin yksikkönä. Niin. Et vaikka siellä olisi jengi silleen niinku menossa minne sattuu, mutta kyllä sit, niinku, sit pidetään niinku niin kaverista huolta. Varmaan sellainen yhteinen kaari, minkä nämä veljekset menee läpi siinä aikuistumisessa ja jotenkin vastuun ottamisessa. Kun on ensin törmännyt maailman kanssa ja se hommat menee päin seiniä, niin sitten se otetaan se niinku, kuitenkin se, niin kuin Eero sanoo, miehukas askel ja niin itteen niskasta kiinni. Et se on varmaan se tärkein